Voi vitja! Kyllä tämä tullimies toiviaisena oleminen on sitten kamalaa hommaa. Varsinkin täällä Venäjän tullissa, täällä Vaalimaalla. Voi vitja! Aina joku yrittää tuoda hirvittävän määrän alkomahuolia rajan yli ja mukaan omaan tarkoitukseen. Voi vitja! Kyllähän EU antoi sellaisen pykälän, että sitä saa tuoda, mutta tästä tullista ei tuoda enää yhtään mitään lasteja. No niin, ja sieltähän sitä taas tullaan. Ja alkomahuolia näyttää olevan mukana enemmän kuin Samsungin pikkujouluissa. Ihan on kotitarpeeksi. Top tykkänään, älä puhu vielä. Minulla on repliikki. Minä olen tullimies Toiviainen. Terve. Terve. Ja sitä näyttää olevan sitä alkomahuolia enemmän kuin LG pikkujouluissa. Ihan on saunailtaa varten. No niinpä tietysti. Mitäs kaikkea siinä nyt oikein sitten onkaan? 86 000 litraa pirtua ja 58 pulloa viiniä ja 86 pulloa sixpackia. Jaha. Ja kaikki mukaan omaan tarkoitukseen vai? Kyllä. Saunaoluiksi. Nimenomaan. Jaha. Ja nimi oli Matti Nykänen. Ja ammatti Rock-laulaja. No siinä tapauksessa tehdäänkin perätarkastus, koska rock-laulajat kantavat usein uskomattomia asioita peräkontissaan. Mun peräloosteri nyt kyllä kajoaa. Jaha, tuleeko keklua? Tulee. Tuleeko karatea? Tulee. Tuleeko uusi levy? Voi olla. Voi vitja. Toivottavasti ei. Mutta tiedätkö mikä? Tuollainen on tullimiehen väkivaltaista vastustamista. Eli virkamiehen torsimista. Jaha. Ja tiedätkö mikä siitä seuraa? En tiedä. Kuolema. Täällä Venäjän tullissa. Nimittäin minulla on täällä suuren karvalakkini ylälaatikossa eräs esine. Nimittäin... Mikä? Jätimatit, aivan, jonka nyt kaivan. Kokeile, että se toimii. Ammun muutaman putelin sulta tosta jaloista. Ai. Ja nyt kuole senkin paskatrokari. Matti Nykänen. Voi vitja, minkä meni tekemään. Ammuin trokari Nykäsen. Saakohan isomman karvahatun vai joudunkohan Ruotsin tulliin? Voi vitja. Twiu. Poliisi. Ei vaan Mervi Tapola Nykänen. No siltä näyttää. Olet hehkeä. Kiitos. Partainen. Kyllä. Hormoneillako? Olet laihtunut. Kiitos, 25 kiloa. Millä tavalla? Sauvakävelyllä. Jaha. No mitäs Mervi? Ammuit meidän Matin. No sen tein. Mitäs nyt? Särkykö kaikki pullot? No ei särkynyt. Jäihän tuohon vielä 600 litraa pilsneriä ja 9 sixpackia. Lähdetkö meille saunomaan? Hyi kauheaa. En minä ihan kaikkea jaksa juoda, vaikka tämmönen norsu on. Ja, no siinä tapauksessa täytyy varmaan uhrautua. Juu. Mutta saanko ensin heittää jätimatikkini kuuhuun? Ole hyvä. Plumpsi, sinne meni. Ja nyt lähdet. Nyt lähettiin. Saunaan. Väliaika, kahvia ja pullaa.